tavoitteena olisi sitten tänään mennä Blue Point Beachille ja Uluwatun temppeliin. Aamu aloitettiin tänään joogalla ja sen jälkeen oltiin poolilla oikeastaan puoli päivää ja nyt tultiin lounasta ottamaan täältä Uluwatun keskustasta ja käydään hakemaan beach-pyyhkeet jostain kojusta ja sen jälkeen lähdetään kohti Blue Point Beachia. Ja kiitoksia positiivisesta ekan videon vastaanotosta. Tultiin etsimään nyt rantapyyhkeitä ja ehkä jotain koruja. Tällä hetkellähän meillä on hotelli Uluwatussa. En tiedä sanoinko mä viime videolla, mutta viikko ollaan tässä ja sitten lähdetään eteenpäin toiseen paikkaan. Lähdetään nyt ajamaan sinne Blue Point Beachille. Saatettiin löytää ehkä oikea määränpää. Ei ole ihan täysin varmoja, mutta tällaiseen viidakkoon meitä ohjattiin ja 5 tonnia per henkilö maksettiin, että parempi olisi johonkin päästä täältä. Tällaiset rappuset tänne laskeudutaan. Täällä on kivaa tulla ylös. Kyllä. Aivan hapoilla. Sieltä tulee. Ja vielä jatkuu. Tänne menee tällaiset mukavat turvallisen näköiset rappuset ja täältä alkaa aukeamaan. Deep in your love, I can't get enough. Why don't you run to me? I crave your company, can't stay away from you. There's nothing I won't do. Our souls are made of flames. Our heart is in your name. Was it all just MP paikasta. Siisti. Älä ainakin hetki nyt vietetään ja tässä etsiä varjoa, alkaa sen verran punottaa tuo kädet ja olkapää. Otettiin aurinkoa siellä hotellilla meikälle loppupäivän varjossa. Tuolla sä voit mennä. Se on punainen selkä. Sun pitää olla ehkä... Joo, siinäkään. Oh fuck. Onko palan? On paha nyt oikein. Ei saakeli. Ja hauskintahan tässä on, että Emma on levittänyt sen, koska mä en oo ite voinut selkään levittää. Niin, Hei! Taisko käydä viime reissulla samalla? Ei, mä laitoin sulle se hyvin. No, mitä se rusketuksessa muuttuu vielä? Joo, meikä tuli tänne luolaan. Emma jää tänne. Ehkä hyvä breikki ottaa tosta aurinkosta. Tässä on lepopäivän treeni. Takaisin nää rappuset ylös. Katsotaanko siellä Uluwatun temppelissä vielä lisää rappusia. No niin, saavuttiin Uluwatun temppeli. Tää piti laittaa tällaiset hameet päälle. On nätit. Täällä on paljon porukkaa. Täällä on muuten apinoita, tuolla meni yksi. Täytyy pitää kamerasta kiinni. Uluwatun temppeli on nähty, mutta temppeliä ei löydetty, mutta kai se on tuo alue sitten, mikä on siisti. Nyt lähdetään hotellille suihkuun ja syömään. Ja illallinen käyty syömässä Uluwatun keskustassa ja alkaisi olla päivä pikkuhiljaa paketissa. Tästä lähdetään suuntaamaan kohti hotellia ja lakanoit. Kiitos taas kun katsoit ja palataan.